Seuraavaksi katsomme muutamia uusia yleisiä Geneleplant-aputoimintoja ja parannettua käytettävyyttä. Myös näiden kohdalla olemme toteuttaneet teiltä saamiamme toiveita ja kehitysideoita. Mallin kaikkien komponenttien sijainti saadaan nyt myös globaaleissa koordinaateissa. 3D-mallille on ollut mahdollista määrittää maantieteelliset koordinaatit. Nyt näet kunkin osan leveys-, pituus- ja korkeustiedot käyttämällä erikoistoimintoa mallin komponenttien koordinaatit. Ohjelma näyttää nyt myös kaikkien osien, ei pelkästään putkiosien, sijainnin orikoon nähden Vertex-mallissa sekä etäisyydet lähimmistä linjaviivoista, mikäli ne ovat käytössä. Linjaviivojen lisäys on nopeampaa. Kun käytetään toimintoa lisää uusi linjaviivamääritys aktiivisena olevalle suunnalle, ohjelma lisää uudet rivit nyt automaattisesti aktiivisena olevien suuntamäärittelyjen loppuun. Etäisyys lasketaan kahden viimeisemmän rivin etäisyyksien mukaan. Sitten samanlaisten osien valinta mallin kokoonpano puusta Alt-nappi pohjassa. Eli kun haluat valita kerralla kaikki samanlaiset osat kokoonpanosta, riippumatta siitä, millä kokoonpanotasolla ne ovat, niin pidä Alt-näppäin pohjassa, kun valitset osan piirrepuusta. Käyttöesimerkkinä voit valita piirrepuusta osat ja piilottaa muut esimerkiksi listauksia varten. Tai Vertexiin importoiduissa malleissa on usein paikallisia alikoontia. Voit valita mallista esimerkiksi samannimisiä osia ja poistaa ne.